tyttörukkia. Meinaa nää mikä nyt vaivaa. Kuis se nyt on viisiin? Ryhtikin olkuun märkänä. Silmäkosteena ja huulirullalla. Eikä räkätautii vaan. Mikä nyt on, kun oot vaisu kuin lehmähäntä? Ootko nukkunut huonosti? Onko mieli maata myöreen? Mikä sulettaa? Voi teitä. Kiitos kun huolehditte. Te olette ihania. Sinäkin, Jörö. No, saa nyt vaan mikä hiertää. Älsiä kuule siinä yhtään lässyt. Ennen kuin pakenin kuningatarta tänne teidän luoksenne, tapasin ihanan prinssin. Ja ikävä kairaa sydäntä, niinkö? Niin. Nukuu. Se helpottaa. Me ehdimme nähdä vain hetken, mutta näin heti kuinka hyvä hänen sydämensä oli. Hän näki kaunetta kaikkialla, niin kuin minäkin. Oliko se minkä näköinen se juippi? Ja minkä näköinen? Kyllä kai. Kyllä kai. Miten niin kyllä kai? Kyllä hän oli varmasti myös jonkin näköinen. Ehkä. Mutta se mikä sai minut rakastumaan oli hänen katseensa. Se miten hän katsoi minua ja hymyili. Siitä. Se miten hän piti huolta metsäneläimen tassusta. Ja otti kädestäni kiinni. Ja sanoi, että minä olen hänen elämänsä prinsessa. Mutta nyt minä en tiedä, näekö hän enää koskaan. Eläsiä. Sitten hyvä murehi. Jos tää prinssi jolppi. Jos hän vaan on nähnyt vilauksenkin siusta, niin hän tekee kuule kaikkes, jos hän etsii siusta käsiä. Usot sinä. Usan mie. Ja jos hän ei satu lentämään, niin mie saattaisi joutua. Ei, mutta täällä sinä olet turvassa. Mutta muista olla varovainen, sillä paha äitipuolisi tekee kaikkensa, jotta löytää sinut. Mutta nyt me kyllä iloitaan. Hyvä.